Juokse, juokse! Ja kädet sä laitat täältä alhaalta, sieltä niin molemmat sinne niin. No mitäs me tehdään nyt kun se lähtee vetämään? Juoksua. Sinne me lähdetään juoksemaan mönkiä kohti. Joo justi. Kun se lähtee vetämään niin sitten lähdetään juoksemaan. Mä sanon, mennään pikkusen eteenpäin. Joo, saadaan sopiva kireys. Joo, nyt näyttää hyvältä. Joo, tosiaan lähdetään juoksemaan, mutta askeleet on semmosia hitaita. Siis nopeita ja lyhyitä, mutta tässä ei montaa askelta tarvi ottaa. Se on nyt ihan varma. Joo. Sano, että valmis aja. Sitten... Noniin, meni kiinni. Juokse, pysy pystyssä. Nyt on jo hyvä istua. Joo. Kyllä näkyy tuolla. Joo, kyllä. Se katkes. Nyt katkes, joo. Sun pitää se laukasta nyt. Joo, se on lauas. Se tipahti se. Joo, se tipahti tuolla. Kato, joku on lauas. Katkes se. Kaikki näyttää niin nelistukkaalta. Joo. Suoraan kaikkeen pois. Naru poikki. Ja sitten nyt otetaan juoksuaskelia, kun mennään tähän näin. Mitä heijaa ja... Nyt. No tuli siinä jo vähän kokemusta. No vähän tuli tosiaan. Mä otan sut irti siitä. Nyt sä oot irti, sä voit kävellä vaikka tuolla. No eihän nyt jännitä yhtään. Ei yhtään. Pannaan tässä. Reippaat juoksuaskeleet. Juoksua, juoksu. Hyvin nousoo. Kyllä. Eiköhän siinä. Mennään. Onko valmis? Joo. Samalla kaavalla mennään. Reippaat juoksuaskeleet. Juoksua, juoksu. Hyvin nousoo. Hyvä. Eikö nouse makia? Kyllä nousoo niin nätisti, että ei Joo. No se vähällä nousi. Kyllä se joo.
niin sun tärkeintä on pysyä pystyssä jalakoilla, että et mene istumaan niinku äsken. Joo, justi. Se vähän nykyttää tuolta mönkien päästä, mutta tuo ei oo mitään vaarallista. Joo, justi. Kato vaan. Voi. Osuuko sulla se vai? Ei. Eikö? Voi. Onko naru sulla siinä? Oh. Se ei roiku vissiin yhtään alhaalla. No. Ei se kun se on niin kova koettu huuli. Katkee. Joo. Kyllä on nämä maisemat täältä ylhäältä niin komea. On, no. Kyllä. Ja nyt niin tuossa sieltä niihin valjaisiin roikkumaan. Joo. Niin, oot sitten valmiina pysymään pystyssä, se on se tärkein juttu. Joo. Pysy. Mennään vähän tänne eteenpäin. Juokse sinne eteenpäin. Okei, eiköhän se siinä. Käännetään ympäri ja lasketaan siipi. Se vähän nyt riukkuu takaisin. Noin. Hyvä. Joo siinä. No. Joo. Missä kautta te olette kulkenut tänne? Ja siitä mennään mikä päin sitten? Mä pelkästään uppoo tuonne rinteri, kun vastusti tosi raakas. Hyvä, että kakkosella juuri ei yli. Täällä mulla on kova huoli pääsemme tuosta liikkeelle. No naapuri se kakkonen. Eihän tossa oo mitään naruja, tosta voi ajaa liikkeelle.